No niin, onnittelut heti alkoi voitosta. Kiitoksia, kiitoksia. Mites peli oli tämmönen tänään, että olitte paljon parempia? Minkä takia? Mä tiedän. Tänään ehkä enemmän keskityttiin, tai sanotaan, että oltiin keskittymättä mihinkään. Et tehtiin vaan niitä omia normaalia juttuja ja lähdettiin ajattelemaan ihan niin peliä pelin kannalta, eikä minkään playoffien tai semmoisten kannalta. Et nautittiin tekemisestä ja tehtiin niitä juttuja, mitä on tehty jo vuosi melkein tässä, niin samoilla eväillä, ei se ihmeempää. Ottelun alku oli teille ensimmäinen erä varsin hyvä, ja siinä melkein peli on melkein taisi rasketa jos. No joo, katsoin sitä tokan erää taas, niin ei voi sanoa, että siinä on 40 minuuttia mentävää, ja se melkein tietää, että jos ekan erän pelaa noin hyvän, niin sitä tasoa ei pysty pelaamaan koko 60 minuuttia. Että siinä tokassa erässä oli meillä paikkoja, mutta ei pystytty niitä käyttämään, kun teillä taas pystyitte käyttämään ne pari paikkaa, että siinä saatiin vähän tiukemmaksi peliä, mutta onneksi siihen jäi se pari maalia hengähdystä niin rakoa, että ei voi tietää, mitä olisi tapahtunut, jos olisi ollut tilanne toinen. Onko ketään pelaajia, mitä haluaisit nostaa tästä puolivälierä sarjasta esiin? Kyllä, yksi on selkeästi semmoinen, se on klassikkarelia. Hyvä, eli ei yksilöihin. Ei todellakaan, että tänään mentiin isolla sydämellä isolla joukkueella. No sitten, teille välierät alkaa. Mitä mieltä siitä? Odotukset on sieltä? Todennäköisesti mennään katsoa, että onko Oulussa lunta vielä maassa. Että katsotaan, mikä on ohjelma sitten. Niin, paljon teillä on tietoa yleensäkin Oulussin joukkueesta? Pirun hyvä. Eiköhän se riitä meille, että pitää pelata kovaa ja olla hereillä. Hyvä. Ei muuta kuin onnea välieriin ja muutenkin onnittelut tästä voitosta vielä. Kiitoksia teille. Ja mä veikkaan, että tuolla ryhmällä kun teette hommia, niin ensi vuonna on teillä aika hyvä palkinto tulossa. Hyvä. Kiitos. Kiitos.